Tsekki on digipalvelu, jonka avulla nuori voi tarkastella omaa hyvinvointiaan ja saada tietoa juuri siihen omaan tilanteeseen sopivista tukipalveluista. Tsekkiä hyödynnetään vaikkapa sillä lailla, että voidaan lähettää se linkki nuorelle etukäteen vastattavaksi ja sitten voidaan yhdessä tarkastella sitä tilannetta, kun nuori vaikka ammattilaisen kanssa juttelee. Voidaan katsella sieltä, että minkälainen tilanne on ja miksi olet antanut just sellaisen numeron, kun olet antanut. Tsekki on luotettava palvelu. Tsekistä löytyy tietoa juuri sellaisista tukipalveluista, jotka on kaikille avoimia. Toisaalta Tsekki antaa sulle suosituksia just niihin sun tilanteeseen sopivista tukipalveluista. Et se ei vaan kysy, vaan myös saat siitä paljon.